Nosse Lodi, Nosseks sua kutsutaan. Hei, äijä hongan treeneissä. Hyvin saat kiinni, vaikka et on veska toppari silti. Mutta hei, hongan treeneissä oli tänään just loppu treenit. Sä oot nyt hongan mies. Nyt tuntuu. Hyvä tuntuu. Siisti fiilis olla tässä hieno suuressa jutussa mukana tässä projektissa. Joka tulee mun mielestä tolle iso juttu. Ja hyvät on fiilikset. Hyvät oli treenit. Hei, sä olit alkukaudesta hongan treeneissä messissä tossa vähän pidit kuntoa yllä, niin minkälainen kuva sulle jäi silloin ja minkä takia just honka? Hyvä kuva, erittäin hyvä kuva, kuten mä oon kaikille sanonut, tää on mun mielestä tosi ammattimainen seuraava. Tää on kakkosdivaris, mutta tässä näkee, että tässä on iso juttu tulossa, että mun mielestä on siistellä niin heti alussa kanssa tässä jutussa mukana, niin sen takia mä valitsin hongan. Hei, kerrohan minkälainen Nosse Lodi pelaajana on? On aika monen liideri. Näin joukkue pelaa, joka tykkää voittaa. Mä oon voittaja tyyppi. Se on kantaa kaikki se joukkue eteen. Ja hyvä jätkä tietenkin. Se on hyvä kuulla. Hei, kerrohan minkälainen joukkue hongalla on. Nyt sä tosiaan oot nähnyt alkukaudesta nyt tänään ekaa kertaa pitkästä aikaa, niin minkälainen joukkue hongalla on kasassa? Tosi hyvä jengi. Silloin kun mä treenan, mä näin sillä, että tosi taitava. Taitava jengi, niin kuin pelaava joukkue. Kyllä mä sanon, että tää pitäisi pelaa korkeamman tason, mutta lähdetään pikkuhiljaa nostaa sitä, niin kyllä se siitä. Hyvä, hei, kiitos paljon. Tosiaan tervetuloa FC Honkaan. Kiitoksia. No niin, Pate Aaltonen, äijä backi Hongassa. Olit viime kaudella Aasian kiertueella, mutta nyt takaisin Hongassa. Minkälainen fiilis, kun pääsit Honkaan takaisin? Erittäin hyvä fiilis päästä tänne takaisin Espooseen ja nähdä vanhoja äijiä ja sit uusia äijiä. Hei, minkälainen toi sun Aasian kierto oikein oli? Mitä kaikkea siellä tapahtui ja mikä fiilis sulle siitä jäi? Mulle jäi ihan hyvät fiilikset. Siellä oli hyvä meininki ja lämmin ja ammattimaista touhua. Miten se nyt sanotaan? Mulla on kadonnut tää suomen kielikin sitten. No, ei siellä mitään ihmeellisempää. Niin, sä oot nyt treenannut hetken aikaa nyt tässä hongan riveissä, niin minkälainen jengi hongalla on kasassa? No, tuo on hyvä jengi täällä, ainakin näyttää, jos samat äijät vielä on, ja sitten on tullut uusia äijä. No, hyvän näköinen jengi täällä, hyvä. Mitä mä voin sanoa? En ole vielä nähnyt yhtään peliä, että se on se. Hyvä, okei. Hei, kerrohan, minkälainen pelaaja sä oot? Totta kai aika moni on tietää sun taidot ja tietää sun metkut, mutta kerro silti, että minkälainen pelaaja itses mielestäsi oot? No, tätä samaa kysymystä aina kysytään, niin mä saan vastaan ne samat, että taitava ja suht nopea ja mitä nyt on, tää vaarallinen pelaaja tietysti tulossa tänne jengiin, niin saa nähdä, mitä tapahtuu näissä matseissa. Kerrohan sitten nyt viimeiseksi vielä, tosiaan nyt Hongalla on pari peliä vielä ja mahdollisesti nyt karsintapelit toivottavasti, niin miten sä näet ton Hongan nyt tän loppukauden? No, jokainen peli tulee voittaa, että ei nää on helppoja pelejä, mutta kyllä me sitä nousua haetaan ihan rohkeasti. Meillä on sen verran hyvä nippu tässä kasassa, niin kyllä se on niin kuin pakko on tulla se nousu sieltä. Hyvä. Hei, kiitos paljon ja tervetuloa Honkaan. Kiitos. Yes. No niin, Heksi, jälleen kerran siirtouutisia. Patrik Aaltonen ja Nosse Lodi on nyt sitten sainattu Hongan riveihin. Kerrohan itse oma fiilis, miten näet olisi pelaajissa ja minkälaiset pelaajat Honka sai? No, Paten osalta oli vähän jo niin kuin odotettavissa silloin, kun hän lähti sinne. Vuosi sitten sinne Taimaaseen, että jos siellä ei homma toimi, niin me saataisiin hänet takaisin. Hän on kuitenkin honkalainen ja nuorisomaajoukkueesta tuttu kaveri. Ja Patesta odotetaan meille lähtökohtaisesti oikeaan pakkiin kilpailua ja paljon semmoista pallollista iloa. Hän pelasi vuosi sitten, niin kun lähti meillä kakkosen matseja ja näytti siellä kyllä tasonsa. Mielenkiintoinen ja mukava kaveri. Nossen osalta meillä kävi vähän sellainen tilanne tuossa kauden aikana, että meillä ei varsinaisesti toppareita jonoksasti ole. Että Jere Siltalalla on ollut tosi rikkonainen kausi meidän nuori oma toppari. Loukkaantumisten takia hänellä oli iso vamma alla jo. Ja
sitten Eero Haapala on tonne lähtenyt puolustaa Suomen maata armeijan harmaisin ja sen takia hyvin rikkonainen kausi, että toppari kaivattiin ja Nosse on sen takia meille hyvä vahvistus, että hän treenasi jo 1,5 kuukautta talvella meidän kanssa ja pelasi pari harjoitusottelua, että tiedetään kundi ja mitä hänestä saa ja mitä hänestä pitää parantaa. Et siinä mielessä plus, että toi Rantala on häntä klubi 04:ssa coachannut aikanaan, oli toppari parina Nos Alodi ja Juhani Ojala, että siinä mielessä meille selkeä hankinta. Hyvä, kiitos. Kiitos.